Alo, tuomarit! SOS! On siellä ketään! Holy lord! Oot sä yhä laulaja? Mä luulin, että sä oot glamour-malli. Mä haluaisin takaisin UMK-lavalle! Mä oon areena-artisti! Krista, ei. Se ei käy. Kuule. Me vietiin sut sinne Malmööhön. Mites siellä kävi? Niin. Mut jengi rakasti minut ja mun Team Ding Dong! No se on kyllä ihan totta, Krista. Meillä oli ihan hienoja, meillä oli hetkemme, mut hei, meillä on kato nyt ihan uudet artistit. Saaks mä tehdä avausnumeron? Et. Edes juota! Mitä sä täällä teet? No, mä nyt oon ryöminyt täällä ilmastointiputkessa jo muutaman vuoden. Mä ajattelin, että mä teen uuden tulemisen. Mä avaan UMK-finaalin. You bitch!